tultiin Aleksin kanssa road tripille viherpajaan. Mun pitää hankkia vähän uusia kasveja mun kuolleiden tilalle. Mä en tajua mitä niille kävi. Mun peikonlehti kuoli ja sitten muutama muukin. Niin pitää hankkia nyt uusia kasveja. Täällä on siis ongelma se, että on ihan liikaa vaihtoehtoja. Tervetuloa seuraamaan mun viikkoa. Viikko alkaa heti hyvissä fiiliksissä. Aurinko paistaa. Ihana fiilis. Kiva, kun pääs vähän ajelulle. Se on jotenkin hauskaa. Mä tosi harvoin istun autossa. Nyt mä syön jotain ja sit lähden salille. Mä ajattelin käydä spinnissä ja sitten, jos mä uskallan, niin mä menen siihen Esportin salille tekemään olkapäitä. Mua vähän aina jännittää käydä siellä tämmöisellä niin kuin yleisellä salilla. Jonkunnäköisiä tämmöisiä itsetunto-ongelmia. En osaa sanoa. Tuntuu siltä, että mä en osaa käyttäytyä tai mä en kuulu sinne tai jotain tämmöistä. Mut nyt ajattelin, että jos vaan menisin ja katon, mitä siitä tulee. Vähän kyllä jännittää. Toi PK-lehti on siis tuolla ja se on aivan kärähtänyt jotenkin. Tai siis mädäntynyt varmaan juuret tai jotain. Sitten mä en tajua, että mitä, onks mä kastellut tätä liikaa vai liian vähän, mutta tää niinku kans... Tää kans heittää henkensä. Lähden kävelemään tänne salille ja mulla tulee siis ihan semmonen niinku fyysisesti paha olo, kun mä mietin tonne salille menoa. Et mä en oo edes tajunnut tätä, että kuinka paljon toi jännittää. Niin nyt vaan epämukavuusalueelle. Ei tälleen voi elää. Pelata jotain ihan turhia asioita. Sinne mennään. Etes sun pyörää. Melko raskas vastus heti alkoon. Selvisin. Oli tosi kivaa ja treeni kulki hyvin. Mut kyllä mä mietin sitä, että minkä takia se ahdistaa niin paljon, niin on siinä semmoista niinku varmaan jonkunnäköistä vähemmistöstressiä, voisiko sanoa. Tai tämmöistä, että tavallaan kuntosalit, ne on kuitenkin silleen mielletään aika maskuliinisiksi ja tämmöisiksi, mikä mulle tuntuu sitten taas vieraalta maailmalta. Niin varmaan siinä on joku sellainen tavallaan, että minkä takia se sit ahdistaa. Mut nyt mä tein sen. Toki siellä oli ihan sikaa vähän ihmisiä, että siellä oli varmaan yhteensä 5 ihmistä, niin totta kai sekin auttoi, että ei ollut semmoinen hirveä ruuhka, niin mä pystyin tekemään just ne asiat, mitä mä meninkin sinne tekemään. Että se kans sit pelottaa mua, että mitäs jos mä meen ruuhka-aikaan ja sit mä en pysty tekemään sitä mun rutiinia. Sit mulla menee pasmat ihan sekasi. Se on hirveet, kun sä tuut kotiin just pesty saunasta ja sä tajut, että lakanat on laittamatta. Miksi jotkut tämmöiset hommat on niin vastenmielisiä, kuten lakanoiden vaihtaminen ja tiskaaminen? Ne mä voisin palkata, että joku tekisi mulle ne. Paitsi että mä muistin, että mä en laita peittoa ollenkaan. Mä laitan pelkän pussilakan. On niin kuuma. Noin, helppoa. Mun on esitellä nää viherpajaostukset. Uusi peikonlehti. Kirjovehka ja kalanruotokaktus. Tätä mä oon halunnut ihan sekä pitkään. Nyt mä sain tän. Jee. Mä ajattelin nyt suihkutella nää puhtaaks. Mä nyt oikein hemmottelin itseäni ja tilasin kunnon iltaruuan. Mua vähän ärsyttää, että tos mun matkan varrelle ei oo nyt mitään kauppaa, kun mä joudun kulkea sporalla. Okei, mä voisin siis kävellä, mutta... Joo. Niin mä en jaksa ostaa kaupasta ruokaa. Dimsamei ja spring rolls. Ja joku tämmönen mango-juoma. En oo varmaan maistanut tämän merkistä. Ja sit vielä Ben & Jerry's tämmönen mini-jäätelö. Ihana, että on tämmösiä, koska jos mä ostan sen koko ison purkin, niin mä kyllä syön sen saman tien. Tuli tosi hyvä olo tosta, kun onnistu nyt ton salin kanssa. Tämä on sitä elämää, mitä mä haluan elää. Menin suoraan töiden jälkeen rannalle,
Mä kyllä ajattelin, että mä editoisin siellä, mutta eihän mä nähnyt tosta tietokoneen näytöstä yhtään mitään. Niin mä olin nyt pari tuntia siellä ja tulin kotiin editoimaan. Tää viikko on taas hurahtanut ihan sikanopeasti. Mulla on ollut ihan hyvä fiilis, mutta jotenkin vähän nyt tahmeesti tuntuu kaikki etenevän. Mulla on ihan hirveästi kaikkea, mitä mä haluaisin tehdä. Ja sit kun kaikki on liikaa, niin sit mä lamaannun. Niin, mulla on ehkä nyt ollut vähän semmoinen lamaantuminen. Mutta nyt on jo torstai ja viikonloppu alkaa huomenna ja mä oon ihan hyvällä mielellä. Mä en siis tiedä, että mitä mun pitäisi tehdä noitten niin kuin mun unen kanssa ja noitten unilääkkeiden tai siis nukahtamislääkkeiden tai whatever, mitä ne nyt onkaan. Koska mä siis saan unta kyllä, joo, sit mä herään joskus ehkä 4-5 aikaa. Ja eihän mä voi herätä 4 aamulla vielä uuteen päivään. Ja sit mä jatkan unta. Ja sit kun mun herätyskello soi 8, niin mä oon niin väsynyt ja niin en jaksa nousta. Ja silloin kun mä herään silloin 4-5 aikaa, niin mä oon ihan helvetin pirtee. Ja mulla kestää vähän aikaa, että mä saan uudestaan unen päästä kiinni. Niin mä nyt ajattelin, että jos... Mähän yritin silloin yksi viikko herätä oikeasti joka aamu 5. Niin jos nämä lääkkeet nyt onkin muuttanut mun kronotyyppiä ja musta onkin yhtäkkiä tullut aamuihminen, niin mä ajattelin nyt testata sitä, että kun mä herään, niin sit mä herään. Nousen sängystä ja en sitten tiedä, mitä teen 5. Siis mitä mä teen 5 aamulla? No, nyt voi lähteä lenkille, se on ainut. Mutta mä en jaksa juosta hirveän pitkään, että semmonen 1,5 tuntia. Niin kello on sitten 5:30. Törmäsin Jodelissa keskusteluun hamppuproteiinista ja tilasin sitten itselleni saman tien asiaa enempää tutkimatta 3 kilon tämmösen ison säkin, koska kaikki tai ei mitään. Mä olin jo niin tohkeissani, niin tietysti mä ehdin sitä maistamaan, mutta tossa on todella hyvät ravintoarvot. Siinä on tosi paljon proteiinia, siinä on kaiken maailman näitä aminohappoja ja kaikkia. Siis ihan niinku superhyvä, kun katsoo tota. Ainut, että toihan ei ole siis mitään herkullista. Että se haisee navetalle, kun sen siis se toi on vielä maustamaton, mä en halunnut mitään makua, koska on vähän tämmönen masokisti. Ja maistuu siis semmoiselle ruoholle. Vähän kuin olisi kuivattu ruohoa ja sitten silputtu sitä. Että ei paha, mutta ei myöskään mikään herkullinen. Niin mulla on sitä nyt 3 kiloa. Ja aika vähän sitä tarvii laittaa, että sitä tarvii laittaa 0,5 desiä, kun mun mielestä normaali tommoista protsku jauhetta pitää laittaa desi. Rahansa väärti toi makso. Oliko toi 60 tai jotain, että so far olen tyytyväinen, koska musta tuntuu, että mulle ei sovi ne maitopohjaiset proteiinijutut. Ja just luin, että niistä tulee finnejä ja kaikkea, niin nyt ollaan sitten vegaanisia. Mulla on kaikki muuten elämässä hyvin, mutta mun ajankäyttö, ajankäytön haasteellisuus, suunnitelmallisuus, se, että mitä mä teen milloinkin, minä päivänä, milloin mä esimerkiksi siivoon, milloin mä liikun, milloin mä editoin videoa. Mut kun mä haluan tehdä fiilispohjalta, mä en halua suunnitella niitä asioita. Mä haluan tehdä niitä siellä, kun mä haluan. Mut se ajaa mut tähän kaaokseen. Eli koska mä en suunnittele, niin olen kaaoksessa. Eli kummasta tykkään enemmän? Suunnittelemattomasta kaaoksesta vai suunnitellusta harmoniasta? Kumpi kuulostaa kivemmalta. Mutta mä oon hirveästi nauttinut, kun mä oon käynyt noilla ryhmäliikuntatunneilla, käynyt joogassa, käynyt spinnissä, käynyt siellä body attackissa, mikä on ihan kauheeta. Mut mä haluan vähän haastaa itteni sen suhteen. Mä en oo mitenkään tavoitteellinen, mulla ei mitään tavoitteita mun treenaamisessa. Mä sitäkin mietin, että pitäisikö mun ottaa joku valmennus, jonkun näköinen, missä olisi jotain ruokavalioa ja jotain. Mut kun mä haluan tehdä ne mun omat treenit, mä en halua tehdä mitään treeniohjelmaa. Mä tykkään niistä mun omista treeneistä tosi paljon. Miettikää, mä oon tehnyt 2 vuotta niitä samoja. Et pitäisikö vaihtaa? Ehkä pitäis. Mut kun mä en halua. Mä tykkään niistä. Mä en oo tylsistynyt. Musta ne on joka kerta kivoja. Ja musta on kiva, että mä tiedän, mitä mä meen tekeen, kun mä meen sinne salille. Mun ei tarvi yhtään pohtia mitään. Mä vaan meen ja teen. Mä viime videolla puhuin siitä terapia-asiasta. Niin se ei ole vielä edennyt. Se on nyt vähän holdissa. Mä tapaan sen psykiatrin ensi viikolla. Niin tota, katsotaan. Ehkä ensi viikolla selviää vähän asioista lisää. Mä olen tosi toiveikas asian suhteen. Vaikuttaa siis niin kuin hyvältä, mutta ei ole vielä täysin varmaa. Tää 3 kaverin vegaaninen lakritsivadelma on taivaallista. Mm.
kello nyt 5 aamulla, vaan 11. Mä kävin luonnoslenkillä Hietsun hautausmaan ympäri. On muuten lämmin. Ja nyt sitten äkkiä suihkuu ja palaveri. Työpäivä takana, viikonloppu edessä. Ehdin vielä editoimaan vähän mun videoa ja nyt lähden käppäileen kaupungin halki salille. Pitkästä aikaa. Tuntuu, että en ole käynyt pitkä aikaa, mutta kiva päästä vähän liikkumaan. Mä unohdin jo sen, että mä kävin lounaalla juoksemassa, kun mä olin silleen, että mä voisin juosta salille. Mutta ei nyt liioitella tän jutun kanssa. Tää on ihan chillisti. Mahun takia varmasti juo. Mut jostain syystä mä tykkään kaikista terveellisen makuisesta. Esimerkiksi kaikki ne viherjauheet ja kaikki tämmöset, niin musta on kiva, kun maistuu terveellisen. Tietää, että on ytyä, kun pitää vähän naamaa väännellä. Perjantain kunniaksi. Tää nyt kyllä ihan vakuuta. Maistuin limulle. Sitten vähän palannut pizza ja joku leffa. Vaikka juoksen ja käyn salilla, niin minä poika herkuttelen. Tän videon julkaistuu. Tilasin itselleni aamiaista Joe and the Juice Barista. Mä en oo aiemmin käynyt siellä, mut kun mä kävin tuolla Tukholmassa nyt viime kerralla, niin mä kävin siellä. Ja noihan oli ihan sika hyviä, ne niitten mehut ja ne shakeit. Mä en oikein tykkää tämmöisistä niinku ketjupaikoista ylipäätänsä. Mä koitan vältellä niitä, mut ne on siis ihan superhyviä. Ja nyt tilasin tommosen leivän, sen sai gluteenittomana ja sekin oli ihan hyvä. On kyllä ihan helvetin kallis, nimittäin toi smoothie maksoi 9 €. Et ei mikään niinku budjettipaikka todellakaan. Nyt mä vedän vielä vähän matea naamaan ja pakkaan mun kamat. Mä meen tästä salille ja sitten mennään kesän ensimmäistä kertaa Pihlajasaaren Nakurannalle. Ihana päästä ottaa aurinkoa ilman uikkareita. Mun ihan lempipuuha. Ihan mahtava. Esitteliks mä tätä tuntokasvia ollenkaan? Mä ostin tän sieltä viherpajalta. Tää siis, kun tähän koskee, niin tää liikkuu. Kauankohan tää säilyy hengissä? Musta tuntuu, että kaikki tämmöiset erikoisemmat niinku kuolee saman tien. Mutta tää on ihan supersöpön näköinen muutenkin. Ja tosiaan nämä muut vielä odottelee tässä paikallensa pääsyä. Ihanaa, kun aurinko vastaa. Ihanaa. Saavuin Pihlajasaareen. Jäi kuvaamatta nyt tätä ihanaa lauttamatkaa tänne, koska törmäsin muutamaan tuttuun ja rupateltiin siinä sitten toi matka. Mut siis aina kun tulee tänne Pihlajasaareen, niin tulee kyllä saman tien semmonen lomamoodi tai semmonen, että nyt on irtautunut tosta kaupungin vilskeestä. Tää on kyllä ihan superihana paikka. Suosittelen lämpimästi. Ihan kiva, että ollaan ekologisia JNE, mutta jumalauta, näihin salaatteihin on tullut tämmönen pahvinen kansi. Tää ei pysy tässä päällä. Tää oli mun laukussa ja nyt on salaatit pitkin poikin. Tai no ei nyt ihan, mutta meinas mennä. Et kun jotkut asiat ei vaan toimi, esimerkiksi ne pahviset pillit. Nyt tälsit alkaa tihuttaa. Perus Suomen kesä. Hitusen näyttää nyt uhkaavalta noi pilvet tuolla, niin mä ajattelin, että 3,5 tuntia auringossa riittää tälle päivälle. Ei tarvi nyt sitten jännätä, että tuleeko kaatosade niskaan.
mutta ihan hyvä, mun pitäisi siivota, koska maanantaina mulla on tulossa lehden kuvaukset ja kuvataan mun kotona. Täällä on kyllä kunnon tämmönen trooppinen ilmasto, nyt vähän tihuttelee ja on ihan sikalämmin. Mä soitin Aleksille, koska mun piti huomenna auttaa sitä sen valmistujaisissa, mutta mun ei tarvikaan auttaa, niin mulla vapautuu nyt huomiselta sitten aikaa vähän siivoilla mun kämppää. Niin mä ajattelin, että mä otan nyt ihan chillisti. Mä oon tehnyt nyt niin paljon kaikkea ja hosunut joka paikassa ja niin nyt mä oon koko loppupäivän, mä katon jonkun leffan ja nautiskelen. Onks mitään parempaa tunnetta kuin hikisen rantapäivän jälkeen päästä suihkuun, pesemään kaikki aurinkorasvat, hiet, hiekat, kaikki pois? Ei oo, se on niin ihana tunne. Onks mä kertonut, että mä rakastan näitä muu-pyörköitä? Ne on sika hyviä. Gluteenittomia, maidottomia, soijattomia, kaikettomia, mutta tosi maukkaita. Mun naamukahvi maistuu tekilältä. Toi tuntokasvi on niin söpö, kun se menee aina iltaisin nukkumaan ja se laittaa noin kaikki lehdet tolleen kiinni. Ihan kuin olisi joku lemmikki, joka menee nukkumaan. Piti tulla testaa tää baana, kun toi Mannerheimintien alittava tunneli on nyt viikon ajan auki. Se menee taas vähäksi aikaa kiinni ja aukeaa sitten kesäkuussa jossain kohtaa. Lähin juoksee salille. Samalla tulee testattua tää uusi Kaisatunneli, mikä menee tän ratatieaseman ali, pääsee suoraan Kaisaniemeen. Mä kyllä ihmettelen, mikä suomalaisilla on vaikeeta tässä oikeanpuoleisessa liikenteessä. Tässä on selvästi kaksi kaistaa, niin eikö voi pysyä sillä oikealla puolella? Vai pitääkö se ilmoittaa erikseen? Se on vähän porrastreeniäkin tässä. Siis ihan sairaan kätevä. Mä pääsen tosi nopeasti tänne töihin. On kyllä aika helvetin sporttisen näköinen ilmestys. Vaikka sen kierrätyskeskukseen täällä olisi ihan superihana tämmönen verho. Mutta tässä on vaan yksi. Tarvitsin kaksi tämmöstä. Tulkaa hakemaan. 18 euroa. Tää on tosi pitkä. Ja valmiiksi ommeltu verhoksi. Tää kangas on ihan sika ihana. Mut löysin kehykset. 7 eurolla. Pitää vähän fiksaa. Kävin kyllä aamulla pientä kamppailua, että lähdenkö rannalle vai tonne salille. Ois ollut taas niin ihana päivä, mutta toivottavasti näitä päiviä tulee lisää. Tää taulukehys kimaltelee ihan sikakivasti täällä auringossa. Mä ajattelin, että mä annan tän Aleksille lahjaksi, koska tänään on Aleksin valmistujaiset. Tai siis ne juhlat. Ja mun pitää nyt siis mennä kotiin laittautuun ja sit mä menen vähän auttelemaan sinne ja sit on juhlat kohta. Tajusin, että varmaan pitää jotain syödäkin ja kiirehän tästä tulee. Mä en vielä edes tiedä, mitä mä laitan päälle. Kiirehän tässä tuli ja heti kun lähdin ulko-ovesta, niin tajusin, että unohdin harjata mun hampaat kokonaan, niin kävin nyt vielä ostamassa sitten hammasharja ja hammastahna. Tää on kyllä niin tätä mun elämää. Aika tunnelmallista. Herkkujakin on monen sortista. Nää on ihan kuin häät. M42, Niilo 42. Mulla on se! Hyvä. Ivari 25, I25. Yes. Paska perusaa. Tässä se on.
napputoan unikaaleihin, etkin menneisiin. Kello oli 10 ja meikäpoika päätti lähteä kotiin. Lurautin yhden karaoke-biisin ja sai siitä jo äänen käheäksi. Varmaan huusin vähän liikaa. Mut oli mukavat juhlat, hirveästi kaikkia uusia ihmisiä. Muutamia olin tavannut, mutta suuri osa täysin tuntemattomia, niin ottaa kyllä semmoista sosiaalista patteria aika paljon. Tuntuu, että mä oon nyt ihan poikki. Onneksi tajusin lähteä ajoissa, koska mä olin silleen, että vielä voisi jäädä, mutta huomenna työpäiväni. Niin hyvä lähteä kympiät kotiin. Tilasin pitkästä aikaa mäkkäristä itselleni nyt ilta mätöt. Olisin kyllä voinut syödä tuolla juhlissa, mutta jostain syystä mä oon tosi huono syömään juhlissa. Et siellä oli kyllä siis kaikkea tarjolla, mutta mä en tiedä, että minkä takia mulla on jotenkin. Et mä en syö sen silleen kunnolla, että mä vähän niinku otan kaikkea ja sit mä närkin niitä, mutta mä en ota silleen niinku kunnolla. Tuli kyllä tuolla juhlissa myös semmonen vaikea olo. Mä oikein tiedän, että mistä se tuli. Että ei niinku... Sinänsä mä oon aika sujut sen kanssa, että kun mä menin sinne nyt tosi aikaisin. Yleensä mä teen silleen, että mä meen myöhemmin, jolloin ihmiset on jo vähän enemmän juhlatuulella, koska ne on juonut. Niin nyt kun mä olin siellä ensimmäisten joukossa, niin jotenkin ehkä se teki siitä nyt vähän vaikeampaa, koska ihmiset on tosi ujoja, niin kuin minäkin oon itse. Mutta... mun on myös helpompi jutella ihmisille, kun mä näen, että ne on humalassa. Mulle itelle tulee jotenkin rennompi olla, tää kuulostaa ihan kauhealta, mutta mulle itelle tulee niinku ne muiden ihmisten humala tuo mulle suojaa itelle. Se helpottaa mua jotenkin. Et nyt mulle ei tullut semmoista ulkopuolisuuden tunnetta tuolla, mutta mulle tuli joku semmoinen vaikea tunne. Ja mä oikein pääse siihen nyt kiinni, että mikä se on. Eikä varmaan nyt tarvikkaa. Tämä oli tämmönen once in a lifetime tilanne, mutta joku siinä oli. Mun pitää jatkaa tätä työskentelyä. Mutta eihän mä voi sanoa mun kaverille, että en tuu auttamaan, koska mä haluan tulla silloin sinne juhliin vasta, kun kaikki on kännissä ja mä haluan tulla mahdollisimman myöhään sinne. Eihän mä nyt silleen voi sanoa. Nyt mun mäkkiruoka on saapumassa tänne. Mä alan mussuttaa sitä sitten nukkumaan. Ja ihana, kun olit taas seuraamassa tätä mun viikkoa. Tää oli ihan kiva tää viikko. Ja musta tuntuu tosi kivalta nyt, kun mä oon saanut tehtyä näitä videoita tälleen kunnon tahdissa. Ja me nähdään siis toivottavasti pian uudestaan. Moikka!